Ajattelitko ostaa television? Kun matkaat ostamaan uutta televisiota, mieti mihin käyttötarkoitukseen sinä tai perheenjäsenesi tarvitsette televisiota. Katsotteko pelkästään televisiota vai liitättekö siihen myös ulkopuolisia laitteita? Entä katsotteko netti-tv-sovelluksia? On myös hyvä tietää, että vähitellen siirrytään teräväpiirtolähetyksiin. Onneksi kaupassa palvelee osaava myyjä, jonka velvollisuutena on kertoa television pääominaisuuksista ja laitteiden yhteensopivuudesta. Kun asiakkaan tarpeet ovat selvillä, myyjä löytää käyttötarkoitukseen sopivan laitteen.